Emmes Puijolla. Mennään kohti Kuopiota. Lähtö oli tuossa Palokissa Lintulan luostarin läheisyydessä, missä mä olin yötä. Ja nyt mennään 3,5 tuntia Kuopioon päin. Aika eksoottista vai mitä? Siinähän se mun henkilökohtainen kulkuneuvokin on. Näin. Täällä on hieno ravintola. Tää ei ole verovapaa, mutta siitä huolimatta edullinen. Tää laivalinja kulkee Savonlinnasta Kuopioon. Lähtö Savonlinnasta 9 aikaa ja illalla Kuopiossa 7:30. Huomenna aamuna toistettain sama juttu. Edullista, mutta halpaa.